Me ollaan siis työryhmässä, tuota, meidän keskeiset tavoitteet, tavoitteet voisi kiteyttää kahteen. Eli miettiä sitä, että mikä tekee perhetyöstä, perhekuntoutuksesta vaikuttavaa, mitkä on ihan keskeisiä ydinelementtejä vaikuttavuuden näkökulmasta. Ja toinen on sitten se, että mitä on edelleenkin vaikuttavuuden näkökulmasta ihan se tärkein keskeisin ydinosaaminen, mitä siinä perhetyön ja perhekuntoutuksen tekemisessä tarvitaan. Ja me ollaan nyt sitten jo tähän koottu kolme keskeistä pointtia tämän vaikuttavuuden näkökulmasta, joita me ollaan työryhmässä jo tunnistettu eh, eh, käyttämällä omaa eh, monipuolista kokemustietoa ja sitten myös kysymällä niin, nykytilanteesta aika laajasti eh, kentällä tällä hetkellä näitä tehtäviä tekeviltä toimijoilta. Ja ensimmäinen näistä vaikuttavuuden kannalta keskeisistä elementeistä on se, että, että työskentelyä, jos ajatellaan, että perhetyö ja perhekuntoutus on ka kaiken kaikkiaan kuntoutuksellista muutostyöskentelyä, niin sitä täytyy edeltää riittävän perusteellinen yhteinen monitoimiainen arviointi. Ja arvioinnissa täytyisi ää, niin kuin nykytilannetta selkiyttää sillä, että siinä tarvitaan pohjalle sekä tällainen laaja-alainen kokonaisvaltainen arviointi, mutta myöskin sit rajatumpi siihen työskentelyyn itsessään kiinnittyvä arviointi, mikä hyödyntää niin sitä tietoa, mitä, mitä siellä palvelussa on, työskentelyn keinoista ja menetelmistä, ja rajautuu, kohdentuu, fokusoituu vähän tarkemmin siihen, mitä, mitä tarkkaan ottaen täytyy alkaa tekemään ja millä tavalla. Tämä kiertyy aika paljon samoihin teemoihin, mitä näissä muissa ryhmissä, mikä on tietysti ihan hyvä asia. Eli täytyy tehdä monen toimijan yhteistyönä se arviointi, joka tapauksessa näissä molemmissa. Ja viitekehys, joka tukisi kuntoutuksellista työtä, niin keskittyisi lapsen ja vanhemman toimijuuteen, ottaa huomioon niin sen toimijuuden näkökulman. Koska nykyään ajatellaan kuntoutuksesta, että se on laaja-alaista kokonaisvaltaista toimijuuden kuntouttamista, eikä tämmöistä, niin kuin viipaloitua lääkinnällistä, sosiaalista, kehityksellistä, kasvatuksellista kuntoutusta, vaan, vaan kokonaisvaltaista. Sitten mennään eteenpäin. No, sä hyppäsit. Kokonaisvaltaisuuteen mennään. Sitten seuraavaksi on toinen vaikuttavuuden kannalta keskeinen ydinelementti, mikä me on tunnistettu. Eli kun työskennellään perheen kanssa, niin me, siellä on perheen jäseniä, mutta siellä on myöskin se perheen kokonaisuus. Nämä molemmat, tai nämä kaikki näkökulmat ja tarpeet pitää ottaa huomioon sekä erikseen että yhdessä. Pitää miettiä, mitä lapsi tarvitsee, mitä vanhempi tarvitsee ja mitä siitä niistä erilaisista tarpeista on seurauksia sit siihen perheen systeemiseen, kokonaisuuteen, perhe, perheenä olemiseen ja elämiseen. Pitää katsoa vähän pintaa syvemmälle sitä, että et ei, ei lähdetä sen ihan ensimmäisen niin kun pinnalle nousevan asian perässä työskentelemään, vaan katsotaan vähän niin mitä siellä on taustalla ja mitkä asiat niin siihen tilanteeseen on johtanut. Puhutaan juurisyistä. Arki on sellainen asia, mikä helposti kytkee sen työskentelyn kokonaisvaltaiseksi ja ymmärrettäväksi myöskin sitä kautta kaikille. Puhutaan arjen kautta, niin silloin me luonnostaan pysytään kokonaisvaltaisena siinä työskentelyssä, näin uskomme. Ja auttajien ja meidän kaikkien sekä asiakkaiden että, että tuota, ammattilaisten pitäisi ymmärtää tämä niin kuin Marketta ja Leinan tuossa puhuu, että olemme osa systeemiä ja kokonaisuutta. Ja sitten kuljettaa siellä, siellä tuota olkapäällä sen muiden toimijoiden tekeminen, vaikka ne muut toimijat ei ole siinä paikallisin tilanteessa. Niin se on erittäin tärkeää. Tämä liittyy siihen teidän ryhmän työskentelyyn, tämä näkökulma hyvin, hyvin olennaisesti. Ja olen nostanut tuohon nyt sen, että, että, tämä nousi kyllä esille, että tämä kokonaisvaltaisuus, niin se ei nyt tällä hetkellä niin kuin riittävän kattavasti ja tasalaatuisesti toteudu. Sitten mennään seuraavaan. <laughs> tota, joo, eli suhdeperustaisuus on sitten kolmas keskeinen ydinelementti vaikuttavuuden näkökulmasta, mikä me on tunnistettu. Täytyy ensinnäkin olla riittävän ö, hyvä työskentelysuhde olemassa ja sen ö, synnyttämiseen tarvitaan aikaa. Siihen pitää niin kuin erikseen panostaa, että sellainen saadaan aikaan. Ja on pakko nostaa esille tuo lapsikeskeisyys vielä erityisesti, koska se ei ää, luonnostaan ja automaattisesti näytä edelleenkään toteutuvan, että siis juu, kyllä, kun perheen kanssa työskennellään, niin täytyy muodostaa työskentelysuhde sekä lapseen että aikuiseen. Ää, et se on tullut tässä työskentelyssä esille, että se ei ole aina, aina, toteutunut. Ja sitten punaisella tuo suhteiden pysyvyys, eli tarvitaan muutakin kuin sellaista poikkileikkaustyöskentelyä. Tarvitaan pitkäkestosta sitä elämänkarta seuraavaa suhdeperustaista työtä, jotta saadaan työstä vaikuttavaa. Ja, mitä sitten niin kuin voisi tarkoittaa, että nämä olivat niin näitä keskeisiä ydinelementtejä, mitä se sitten tarkoittaisi käytännön kannalta, jos me nämä kaikki otetaan vakavasti ja, ja järjestetään asiat niin, että ne toteutuvat. Niin Toi Tarja Heino on tehnyt aika hyvän, kahdeksan vuotta sitten jo aika hyvän perhetyötä käsittelevän raportin ja selvityksen. Ja hän oli koonnut siihen, että lastensolun perhetyössä niin läsnä on aina tämmöiset elementit kuin ö, tutkiminen ja arviointi, ohjaaminen ja tuki, kuntoutus ja hoito. Ja me ollaan nyt ajateltu, että eikö voisi ajatella niin, että, että tuota, jos siihen lisätään vielä konkreettinen apu, et ne on oikeastaan ihan koko meidän palvelujärjestelmän niin yhteisiä tehtäviä. Et poistetaan ne etuliitteet ja puhutaan siitä, niin kuin, että me porukalla tehdään näit, näitä asioita. Nämä on niitä asioita, mitkä meidän täytyy saada yhdessä tehtyä ja riittävän varhain. Eli silloin me siitäkin täytyy poistaa se etuliite, että ei ole lastensolun perhetyö ja perhekuntoutus, vaan, vaan kokonaisuutena siis me teemme sitä työtä oikein ajoitetusti. Ja jos me ei siinä onnistuta, niin sitten me voidaan tarvita myös mukaan tuo suojelun elementti. Eli meidän tavoitehan on, että tämä elementti olisi mahdollisimman pieni ja nämä muut tulisi oikea-aikaisesti ja varhain toteutetuksi. Mutta välttämättä me ei nyt sitten aina olla vielä siinä ihan niin hyvin onnistuttu, kun me toivottaisiin, että tämä kuva havainnollistaa sitä, että mitä esimerkiksi nykytilanteessa tapahtuu asiakkaan näkökulmasta. Suojelupallo on, on tuota Suhteettoman suuri se, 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 se valtaa alaa. Tuo konkreettinen apu tuolla on ihan littana, koska kukaan ei halua tehdä sitä tai sitä ei arvosteta tai sitä ei tarjota tarpeeksi perheille. Että se on litistynyt ihan tuommoiseksi pieneksi litteeksi, tota, littanaksi palloksi tuolla. Eli tästä me haluttaisiin pois, että tällaisia kokemuksia ei olisi, olisi asiakkailla. <coughs> <coughs> Joo, aja sä pakitit, <coughs> tota, okei, no sitten tässä on niin se toivetila, mikä me, mitä me toivotaan, että mihin me päästäisiin. Se, että nuo pallot on tuossa samankokoisia, ei tarkoita, että meillä tarvitsee olla resursseja niin joka tilanteessa antaa kaikille juuri sama määrä. Mutta se, se, ne pallot on samankokoisia asiakkaan kokemuksen silloin, kun niitä on juuri sen verran kuin tarvitsee. Ne vastaa siihen tarpeeseen. Eli ne painopisteet on oikein asetettu. Ja juu, keskellä on se, että me yhdessä arvioimme niitä tarpeita, suunnittelemme ja seuraamme, miten me edistytään siinä meidän yhteisessä tekemisessä. Silloin se homma toimii. Onks, ää, ja jatkamme sitten näiden asioiden tarkentamista, että miten me tähän päästään, käytetään tutkimustietoa ja niin edespäin. Kiitos.